Onneksi olkoon aivan mahtava taistelu toi finaalipöytä ja miltä nyt miltä tuntuu? No on vähän pettynyt kyllä nyt, siinä vaiheessa aloitin shorttina, mutta sitten pääsin niinku mukaan peliin siellä. Musta tuntui siitä, että niinku tässä onkin kaikki mahdollisuudet sittenkin päästä voittoon asti. Ja se oli viime ponnittaja sellaisin huonosti ja niin me menetin useamman 100 000 merkkiä. Ja sitten sen jälkeen mä olin niin shorttina, että ei mulla ole aikaa oikein tehdä. Mutta viimeisille käsille mä en ole voinut oikeastaan yhtään mitään, että et meillä on meni tolleen noin, kun meni. Mutta tuossa kokonaisuudessakin on tietysti pitää olla tyytyväinen koko tähän niin kuin vörssiriä. Tuntuu kun kuusi jäljellä ja jossain vaiheessa kipeä kolmannen ja neljännen huijakoilla. Ja siinä vaiheessa oli sellainen olo, että nyt kun vähän napsuisi ja hyvin, niin tässä voisi vaikka voittaa. Selostaja kehu sun rohkeita peliä. Mä seurasin internetistä tätä. Että sä uskalsit lähteä, vaikka sulla oli shortti, niin silti sä lähit ja katsoit miten käy. Joo, siis ei, kyllä mä päätin, että kyllä siis pakko olisi mun mielestä, jos toi toivoo voittaa, niin siellä pitää pelata korttia, ei siis voi jäädä niin kuin vaan vettää vai muut tippuu ja itse toi jotain naulapareja koko ajan. Että, ja kokonaisuudessaan siellä oli kaksi sellaisia komikkoja pelasin, niin jos ne kortit olisi täytetty, niin muuten niin mä bluffasin siinä alkuun aika monta bottia. Siis sellaiset, ne oli tosi hienosti pelattu, että mä olen tosi tyytyväinen siihen niin. Ja tota, mut joo, pari huonoa jakoa. Mutta kokonaisuudessaan kyllä myös tyytyväinen omaan peliin. Mulla oli tosi vaikea paikka oikeastaan kaksikaan tää päivä ja koko eilinen kanssa, koska Erik oli mun vasemmalla. Ja se tarkoittaa, että se pelaa kaikki positioon pelataan, niin se pelaa ne positiot muuhun. Ja Erik on tosi kimurantti luova pelaaja ja pitää saada paljon käsiä. Se teki mun pelistä hitosti vaikea parhiina mielessä. Ja eilen varminkin, kun mulla oli vasemmalla Gashantse ja siitä heti vasemmalla oli Erikki, niin ei kauheasti päästy ryöttelemään, vaikka mä nyt yritin niin isoja blindeja. Ja kun et pelaa saa niin paljon käsiä, niin se vähän rapautti mun syyviä. Täällä on monta tyyppiä, jotka on valvonut sun takia. Täällä lukee just tosi hienoja kommentteja ja nyt ei ole enää mitään mieltä. Very good game, Ville Wahlbeck, uskomattoman hieno VSOP. On tähän mennessä takana ja kuudessa ja Hepassa loistava suoritus. Tämä oli yksi, mutta niitä on hirveän monta. Niin mitä sä haluat sanoa näille kaikille faneille, nyt kun sä saat sanoa? En mä tiedä, mitä niitä voi sanoa, mutta tosi kiva, että ihmiset on, mitä mäkin olen foorumilla käynyt katsoa, niin olen tosi iloinen ollut siitä, että tutut ja tällaiset tuntemattomatkin on ollut silleen niin kuin hyvällä mukana ja toivomassa, että kaikki menee putkeen. Se on ollut iso auttaa huomata enemmän. Mulla oli vaan aika paljon siinä mielessä, tai tuntui, että oli niinku aika monen semmoinen, niinku, ei nyt taakka, mutta oli sellainen fiilis, että kun ei turnauksessa ikinä tullut mitään menestystä, niin kuin mä blogin just kirjoitin, niin se on aina ollut, tai ei ole aina ollut, mutta on ollut niinku aika pitkään mulle sellainen fiilis, että tuntuu, kun peli on riittävän hyvä, että pärjäisi. Niin saada jotain sellaisia tuloksia ja näyttää, että emme nyt ihan mikään paistinoissa kuitenkaan ole. Ja täällä nyt oli toi Mixed Eventsejä ja sopi mun pelille niin helvetin hyvin, niin paikka oli aika osuva. Ja sitten just niinku meidän tuotteet, että täällä on kaikki parhaat, ei tarvii ainakaan kenenkään jäädä simmalle sitä, että ei se oli joku sunnuntaiturnaus. Joo. Jostain perähitiellä, vaan sitten sit oikeasti pelattiin nyt niinku parhaiden kanssa ja sellaisia pelejä, Että siellä pitää osatakin korttia lyödä, että voi pärjätä. Kyllä. Ja mitä mä tuossa oon kattonut sun pelejä, niin sustahan on tullut ihan mielettömän kova toi limiittipelaaja. Mikä tää on se limiittiturnaus, niin menet tosi pitkälle. Joo, no se sopi mulle, ja kyllä lakkuukin pitää käydä, mutta kyllä mä sitten pelata noita. Se on vähän shortteja, niin mun peli sopii vielä paremmin silleen, että on vähän vähemmän pelaajia. Mä oon pikkasen turhan kärsimätön ja mun mielestä semmonen täyden ringin pelaaminen ei se on niin loppujauhettu nahkaperne hommaa, että pitää vaan kyllätä. Tossa se vähän enemmän pelaamaakin. Horse finaali vielä. Kuka se voittaa? Kuka on vahvin? No Erik, siinä mielessä se menee shortimaksi. Mä luulen, että Erik on eniten kokemusta ja pelitajua siitä niin kuin muuttaa sitä omaa pelinsä ja muuta. Toivottavasti ei lyö sitä vaan yli. Siinä mielessä Hakko on tietysti tosi kova mun mielestä.
mutta olisin kaikki, ei niin kukaan enää tiedä tuossa loppuvaiheessa. Pettoni Päivänen, se teistä palkka oli mun mielestä röötti, se niin äröili ison osan sitten näkistään niin pois. Joo. Mutta sitten kun tuo shorttina, niin nyt se pelaa niin aika tiukkaa jo. Mutta silti mä, Erik Päivän on niin mun suosikin kyllä. Kyllä tuo, mutta kyllä nyt kuka tahansa voisin vielä viedä, että ei siinä ole mitään. Vielä semmonen, että milloin sä meinaat tulla takaisin? No mä en tiedä, heti kun mä meinin tipun, niin aika nostaa otan lennon Suomeen ja sitten ei onnekin mökille varmaan lepäille. Niin mä voin vaikka sinne, että mä oon 5 viikkoa ollut tää, mulla on ollut 2 vapaa tai jotain, että sen verran koko ajan ollut. Just joo. Joo, mä menen tässä ottaa vähän nipparia. Okei. Hyvä. Okei. No niin, moi. Moi.